Mikko Tökätöys. Terve. Terve. Noniin, mikkikin toimii. Hyvä aika homma. Kovaa huudatte mun korvaa. Voiko vähän puhuta? Voi, mikä se on? Se on se nelonen, taitaa olla se. Meneekö silmään? Aika hyvä. Noniin. Äijä istaa tämä nähtiö tuossa aiemmin. Mä katsotaan, herra jestas, kuka tämä tyylikäs jostain mainostoimistosta paikalle pölähtänyt äijä? Koska viimeinen asia, mitä mä muistan susta, on eilis illalta, kun mä katsoin yhden jakson Modernit miehet -ohjelmaa, sä olit siinä kaljapullo kikkeliässä saunassa ja ennen sitä olit ollut jossain Amerikan lippu cowboy-hatussa ja kaikkea, niin wow! Joo, työ ja vapaa-aika sekoittuu tässä. Onko näin? No, mutta kyllä mulla on sanottava, että se mitä mä itse olen niin, tässä niinku päässyt tutustumaan työn kautta ja kaikkea muuta, kun putoista on tehty yhdessä ja jne, niin kyllä tämä on iso upgradeaus siis siihen, että normaalistihan siis Tökä kulkee sellaisissa samoissa gaspin, se on siis vanhoissa saliverkkareissa, on ne kolitsi, en mä oikein tiedä mitä ne on. No okei, okay, niin justiinsa. Tiedän, salihirmut. Joo, siis kemiläiset salihirmut. Joo, jotka käy Mageskymillä. Joo, Mageskymillä ja niillä on gaspin sellaiset niin salihousut. Ja sitten se sama joku huppari, mikä sulla aina on. Eli sä vaan panostanut tähän vierailuun nyt. Mä en tajunnut, että te näette sen läpi siis. Nehän on siis, mä lunastin ne punttikomedia. Joo. Oli, ja aina taas kotona tulee palautetta, että on ihan hirveet, älä käytä niitä. Nämä on niin parhaat jalat, että on ilmaa, vähän kato. Mutta tässä mä oon niinku oppinut susta tuntemaan niinku erityisesti, että sä menet aina niinku mukavuus edellä, siis niinku juuri tästä, että ei pelkkä hattuteellinen, vaan just se, että jos roolihahmolla on mukavat housut, niin ensimmäinen ajatus on se, että nämä muuten pitää lunastaa. Heti kun tuotanto päättyy, niin mä ostan nämä itselleni. Toinen juttu on se, että sä oot täälläkin studiossa ilman kenkiä. Mikko Tökö Töyssy, sä et tykkää kengistä. Kengät on, nehän on siis, ne on hyvä renki, huono isäntä. Joo. Jalkani tykkäävät hengittää hyvin aktiivisesti. Mieluummin pidän niitä kenkiä sitten pois jalasta noin. Muistan, oltiin Linda Wiklundin kanssa putouskollegasi ja silloinen myös minunkin, niin oltiin jossain ravintolassa päiväsalaatilla tai jotain ja sitten tuliko se ulos vähän? Ei, mennään eteenpäin. Mä otin siinä kengät ja muina maunona pois se linnakat. Otatko sä ravintolassa kengät pois? Sitten mä niinku sitä tonesta mä tajusin, että okei. Tää ei ole ok. Niin, mutta tää oli siis ne takas vai oli ilman? Mä laitoin ne sitten takaisin. Okay. Mutta tää oli siis mulle sellainen niinku yllätys, kun niinku tosiaan tehtiin kuitenkin näyttelijäduunia yhdessä, missä oli paljon vaatteiden vaihtoa, kaikenlaisia. Ja jokaisella niinku näyttelijällä on niinku varmasti aina jotain sellaisia omia juttuja. Mulla on niinku se, että mä oon nyt ehkä oppinut vasta niinku sanomaan sen ääneen ja ymmärrän, että sitä voi pyytää, että mä tykkään, että esimerkiksi kesken vaikka putous liven, niin mä vaihdan niinku sukkia, että mulla on hikojalat niin. Joo. Paljon, ja sitten joutuu vaihtaa kenkiä ja kaikkea muuta, niin sitten tuntuu ällöttävältä painaa aina se märkä kylmä sukka sinne. Ja sitten meidän upea Riia sieltä puhvistusta, niin hän on sitten tuo mulla aina puhtaat sukat, että mä saan puolisvälissä vaihtaa ne. Niin mä mietin kyllä silti viime kaudella eniten sitä, kun mä katsoin niin Töyssyn toimintaa, missä oli siis silleen, että jos oli edes niin 15 sekuntia mahdollisuutta, että ei tarvi laittaa kenkiä jalkaan. Niin hän käytti sen. Siis aina silleen, että tässä on vähän piukka vaihto, Mikko, että vaatteiden vaihto, että tähän jää 3 minsaa aikaa, niin kaikki muut kamat päälle. Ja sitten ne kengät, ne oli aina tässä vieressä lattialla. Ja sitten sieltä tulee joku hopottaa sieltä, että no niin, ja Mikko minuuttis. Mikko vaan, joo. Ja Tökällä 30 sekkaa, ja siitä lähtee kenkälusikka. Ja siitä vasta mä katsoin siihen vielä, että tää on niinku taidetta. Tää on taidetta, ja sitten silleen 5, 4, 3 ja kengät jalassa, ja muuta kuin peräaukosta yleisö eteen. Onko tää jotain aikuisuuden tuomia juttuja vai? Niin. Onko se ollut aina? No mä luulen, että tää alkaa nyt mulle vasta valkeneen, kuinka iso juttu tää nyt onkaan täällä periferian ulkopuolella. siis mä just oli lonkkalääkäri, mulla on lonkkien kanssa ollut vähän häikkää tässä viime vuosina. Ja mä kävin lonkkaspesialistilla ja se katsoi mun kuvia lonkista ja se kysyi multa siinä, tää oli viime kesänä, kysyi multa, että joo, kun mä katselen näitä kuvia, niin onko sulla ollut vaikeuksia laittaa noita kengännauhoja kiinni?
No joo, kato, kun sulla on tota, hän ei ihmettele, että reisiluun pään, joka on siellä lonkkani maljassa, niin sen pitäisi olla pyöreä. Ja sulla se ei ole ihan pyöreä, niin se ei nouse tosta ylemmäs, eli sä et pääse tästä alemmas. Mä Juman kautsi, monelta vittuululta olisi selvinnyt. Kun olisi aina voinut sanoa. Ei ole pyöreä. Niin. Sellainen paita vaan tehdä. Ei se ole sen ihmeempää. Mutta sitten se sanoi, että koitapa ensin lätkähöntsyys. Se on ollut tosi vaikea. Niinku, ja ihan nöyrästi jätkille, että mistä köriku tuosta. Näin. Vettä vaan niinku toi operaatio. Niin se lääkäri sanoi, että koitapa seuraavalla kerralla niin vetää se polvinne sivulle. Ja lähdet siitä alas. Juman kautta. Eli ei suoraan tästä polven päältä. Niin, kun mä oon tästä koittanut. Ei mee. Sitten niin ihan uusi taivas on hallilla ollut tuolla. Ei tarvi rikuota ihan rauhassa. On nykyään lonkat. Mä hoidan. Lonkat aivan mintissä tällä hetkellä. Niin, toi on niin kuin älytöntä, koska kuitenkin totuus on se, että olisi ollut hyvä kortti käyttää, kun ihmisillä kuitenkin on se, että et nykyään niin mikä tahansa diagnoosihan niin helpottaa aina tilannetta kuin tilannetta. Et jos silleen, että joku sanoo, että hei, että nyt tota, et ei ollut ihan yhdyssana, ei ollut tuo, niin sitä aina sillä, että mulla on lukihäiriö. Sori, mä en tiennyt. Ja toi on niin aina hyvä sillä, että tökää ei vaan kenkiä halua, että hei, mulla ei ole toi oikeasti reisiluun päälle, niin se ei ole pyörä. Sori, mä en tiennyt oikeasti, anteeksi. Lääkärin määrä. Mut tökää, mä en varmaan ikinä edes kysynyt sulta, vaikka ollaan monista asioista maan ja taivaan välillä juteltu, niin miten sä päädyit näyttelemään? Sähän et muistaakseni oo käynyt. Onko se käynyt mitään koulutusta? Mä oon niinku vuoden tämmösen teatteriopiston, niin kansanopiston pohjaisen käynyt, mutta vain niinku sattuman kautta, että tota, mähän olin paperitehtaalla töissä. Mikä oli vuosi? Paperimies. 1998. Joo. Niin kun... Ja mä alkan sillä niinku, nyt menee kusetuksen puolelle, jos lähdetään kakkosella liikkeelle. Mutta sitten kun tavallaan ne päättyi ne paperihommat, niin oli 2005 tuli ilmoitus, että tota noin tehdas tai kone, missä mä oon töissä, Valkeakoskella suljetaan, ja 2007 se sitten sulkeutui. Joo. Ja mä sitten olin siinä pohtinut jo muutaman vuoden, että mitähän tässä elämässä nyt pitäisi tehdä 24 ikää ja tämmöistä, että onko tämä nyt se juttu vai näin, niin sitten se yhtäkkiä tulikin se signaali vähän niin kuin ulkopuolelta, että kaikki sai vielä niin kuin sijoitettua, kaikki sai vielä töitä. Joo. Mutta mä olin niin kuin siinä vaiheessa, että tämä on nyt semmoinen merkki, että mä jään pois tästä kelkasta. Ja sitten mä lähdin vähän niin kuin... Eli saunalisät sun muut ei jäänyt kummittelemaan ja ei kiinnostaa. Mäkäminen. Edelleen tulee kyllä kuin apteekissa 13.67. Oi Jumalan kautta. Niin ei mennä siihen. Ei mennä siihen. Koska jätti seisokki alkaa. Niin se on ihan totta, siitä uutisoitiin niin siis sulla, justiinsa vastaan. Sulla alkaa jätti. Mä laitan kotiopiste. Noniin. Tää leikataan pusti. Niin joo. Tässä ohjelmassa suorasta niin ei mitään penisviittauksia eikä muita, niin niitä ei missään nimessä. Niin mitä sitten? Paperihommat loppu, sä lähdit pois, niin. Mutta mikä oli ensimmäinen niin paikka, tää mistä tämä oli pieni vaan tämmönen, että se oli niinku, että tee jotain sysäys muuta elämällä. Sitten kaverit oli, mä olin siinä vähän tehnyt duokeikkaa Tervaniemen Jussin kanssa jo siinä vaiheessa, ja oli semmoista esiintymisviettiä. Ja oli aina vähän ollut sillä teatteriin päin, että vitsi, olisi hienoa joskus koittaa. Niin kaverit oli kuullut puheeni ja haaveeni, ja ne oli suolannut mut paikallisen harrastajateatterin johtajalle, joka sitten soitti mulle. Soitti mulle, että hei, että meillä olisi täällä tämmöinen juttu alkamassa, lähdetkö mukaan. Sitten harrastajateatteri. Ja sulla ei ollut mitään sen isompaa kokemusta näyttelemisestä esimerkiksi? Ei siinä mielessä ei, että on ollut avustamassa yhdessä TV-sarjassa, oli, joka Valkeakoskella kuvattiin, ja koulunäytelmiä, mutta siis ei niin kuin mitään tämmöistä muuta. Sitten sinne helppo Romeo ja Julia siitä harrastajateatterissa, aina vahva. Joo. Puhuttelee. Kaverit oli kattomassa. Olen laittanut puvut päälle ja oli erottuu sinne yleisöstä. Kai yhdessä keskiviikkonäytöksessä, kun puhut. Joo. Takarivissä ja tokalla puolella sitten niin tokassa näytöksessä, niin yksi oli jo sammunut, kun oli ollut vähän liian väkevät väliaikaa. Sitten mä muistan, kun lopetettiin se show, ja niin ne jätkät oli sopinut selvästi etukäteen, että ne pomppaa saman tien pystyyn ja standing away. Joo. Se yksi, joka oli sammunut sinne. Oh!
Oi saakeli. Ja mun mielestä niin kuin vielä se, että mietitään, että näytelmä oli kuitenkin Romeo ja Julia. Mikä on ihan sellainen perinteinen, että siellä saattaa nyt joku vähän kännissä ollakin joo, siellä kyllä. Yleisössä ja sammuneena. Siinä voi toimia niin monella tasolla näin jälkeenpäin muistella. Mutta siitä se sitten lähti harrastajateatteri ja harrastajateatterista sitten muutaman vuoden päästä niin kysyivät avustamaan ammattikesäteatteriin. Ja sitten siitä ammattikesäteatterista niin pyysivät sitten mukaan, tai kysyivät, että kiinnostaako ihan ammattiteatteri niin kuin talvellakin, eli tämmöinen kausiteatteri. Ja Hämeenlinjan teatteri sitten pääsin siitä. Okei. No mikä se oli ensimmäinen tämmöinen vaikka niin kuin TV-juttu, mihin lähdit sitten messiin? No sanotaan, että ehkä niin kuin tämmöinen selkeä, no Tuntematon sotilas oli siihen aikaan vielä, en ollut missään niin kuin mukana, että siihen pääsin niin kuin jotenkin mukaan sen Louhimiehen. Joo. Ja mutta sitten oli tämmöinen, kun oli Ylellä oli vielä Villikortti, ohjelma, paneeli, urheilukomedia, paneeli show, niin sieltä soitti yksi tuttu, jonka kanssa olin tehnyt opiskelijateatteri aikanaan joku 5-6 vuotta sitten. Ja hän oli käsikirjoittanut opiskelijana sitä ja hän oli nyt siellä käsikirjoittamassa ja se oli Messengerissä muuten lähestyi. Ja että tehdään tällaista inserttivideoa, missä ruumiin listetään tämä jääkiekon SM-liigapokaali, Kanadan malja, jota leikkisesti poika nimellä kutsutaan. Joo. Haluttaisiin tämä poika ruumiin listaan nyt ja kiinnostaisiko sinua tehdä tämä rooli, että me etsitään tämmöistä näyttelijää, joka ei ole mistään tuttu kenellekään. Mä olen mukana. Mä olen mies, jota etsitte. Joo, mä muistan tämän poika insertin kyllä. Mäkin muistan ja muistan niin kuin muutenkin presenssiä sitten myöhemmin tässä kyseisessä ohjelmassa ja muutenkin. Ja sittenhän sä olit vielä penkin lämmitteessäkin sitten mukana. Maikkarin puolella ja sitten siinä kohtaa sä olit jo putousta tehnytkin. Joo, no ne taisi mennä vähän niin kuin jotenkin ristiin lomittain päällekkäin tai jotain. Joku tällainen siinä oli. Mutta siitä tuli tavallaan niin kuin Yellow Films oli se tuotantoyhtiö, joka oli siinä tavallaan se seuraava kopinottaja, joka niin kuin Villikortti. Joo. Tuliko susta vähän niin kuin household nimi sitten sinne? Mä en oikein tiedä, mitä se tarkoittaa. Niin, on valkea, koska... No niin, puhutaan vähän hitaammin taas ja niin kuin... Tuonoihin. Niin, mutta et ilmeisesti he näkivät sinussa sitä potentiaalia ja haluaisivat sitten heidän tuotantoihin niin käyttää muutenkin. No jotenkin näin ymmärsin, että olin heidän silmissään sitten kiinnostava ja halusivat antaa mahdollisuuksia ja... No se oli hyvin haistettu, koska sen jälkeen sitten sullahan onkin töitä rooleja riitellyt ja töitä riittänyt ja putostakin, niin kaikkiaan mä koitin nyt oikein muistella tuossa, että hetkinen, että kuinka monta vuotta sä nyt teet sitä? Neljä vuotta. Neljä kautta se oli. Sitten. Se on aika paljon kuitenkin, tuollainen ohjelma, missä itse nyt on niin kuin toista vuotta mukana ja veikkaanpa, että tämä riittää, niin. Ja meinaa se vähän niin kuin yksikin vuosi meinaa se vähän riittää, niin se on niin kuin aika kova rasti kyllä, koska se ei ole mikään niin kuin kevytvetoinen ohjelma. Siinä joutuu aika helvetisti venymään ja ynnä muuta. Joo, on se. Ja se vie aikaa. Varsinkin mä kävin niin kuin Tampereelta sitten Helsingissä ja se oli niin kuin tavallaan, jos ajattelee koko sitä mittaa, mitä siinä niin kuin joutuu uhraan niin kuin 3-4 kuukautta elämästä yhtäkkiä, niin kuin sä oot semmoisessa kuplassa. Kyllä. Ja sitten kun sä tuut kotiin, sun pitää niin kuin jakaa ne energiat hyvin tarkasti ja oikein. Mutta mikä saisit siitä jäämään siihen, että koit sä, että se vei sua niin kuin näyttelijänä sit eteenpäin, koska samaan aikaan kun sä olet Putouksessa, niin sulle tuli myös sitten näitä niin kuin muita rooleja ja duuneja, niin koet sä, että se oli myös joku asia, mikä siivitti? No siinä oli niinku kahdenlaista kulmaa, että mä oon hyvin, mitäköhän sanois, sanotaan näin päin ensin, että tammikuu yleensä on helmikuu mun esiintyvällä taiteilijalla, niin on vähän hiljaisempaa aikaa, niin se on niinku ajankohdallisesti hyvä. Aivan. Hyvä niinku pätkä tehdä siinä. Jos se olisi pikkujouluaikaa, niin se olisi ihan horroria niin kuin pyörittää niitä. No sitten toinen asia, että mä oon sillä lailla niin joukkueeseen päin lämpiävä, että sitten ne ihmiset alkaa olemaan mulle niin tärkeitä, että mä en haluaisi niin kuin niistä, as you may have I know. että tavallaan mä kaipaan hirveästä yhteisöllisyyttä ja yhteisöä. Ja sitten harvassa on niin kuin tässä nykyajan nopeatempoisessa
tuotantomaailmassa niin on semmoisia juttuja, missä sä pääst hitsaantumaan kamerapuolella näin vahvasti. Että ne on semmoisia, käydään tuolla tekee ja sehän on vähän semmoinen kesä kautta, rippi kautta, mikä tahansa leiri. Että se on niin kuin se kupla on hyvä sana, mitä sanoin. Mutta uskon kuitenkin, että ainakin itse näen, että siinä on, se on mennyt vähän käsi kädessä niin kuin sen kanssa, että jotain sellaisia puolia sä oot onnistunut siellä esittelemään selkeästi itsestäsi, mikä on sitten myös niinku avittanut ehkä siihen, että on tullut sitten leffaroolia. Niin kun täällä katsoo filmografiaa, niin täällähän on pitkä lista vaikka ja minkä näköisiä. Hyvin paljon komediaan liittyviä juttuja, mutta on täällä esimerkiksi vuodelle 25 merkitty Vares. Totta, joo. Totta. Mä otan 25 hetken, halt. Mitä mä oon luvannut tehdä? Mutta se nyt ei ehkä siihen komedialaariin mene. Koet sä olevas niinku puhtaasti komedianäyttelijä vai haluaisit tehdä niinku draamaa enemmän? No sanotaan. Täällä sä sanoo kaiken ihan suoraan. Mä sanon ihan kaiken suoraan. Joku saattaa jopa kuulla. Tätä ei kuuntele kukaan, niin täällä voi vielä senkin. Ei, mutta Köpikin. Mä sometin, hei, sisko laittoi terveisiä, että hän aikoo katsella. Köpikin sai yhden leffaroolin, kun se teki täällä semmoisen self-tapein. Mä tein self-tapein lähetyksessä. Nein. Ihan oikein. Joo. Dingo-elokuvasta napsahti rooli. Nein. Noniin. Mitä sä haluaisit tökä tehdä? Jaa, nyt vitsi, minkälaisia rooleja? Olisi ollut kiva tietää etukäteen. Mulla olisi ollut pari. unohdin jo, mitä niin draama, et onko niin draama kiinnostaa? Vai onko komedia vaan? Kiinnostaa jo. Siellä on paljon semmoisia, jokainen näyttelijä varmaan kokee niinku itsessään, että mitkä on niinku semmoisia, mitä kohti haluaa mennä ja missä haluaa niinku kehittyä ja haluaa silti mennä kohti. Ja niinku draaman puolella on paljon semmoinen, mitä ei ole hirveästi päässyt tutkiin ja niinku hirveästi tekisi mieli mennä sitä kohti. Mä huomaan, että mun sisäinen rytmi on, niin kuin mä en ollut hirveästi painaa sitä alas, ettei sieltä tule sellaista komiikan. Joo, kyllä. Tällaista, kyllä. Että niin kuin vaikka Vareksessa ja noissa, niin mä luen sitä tekstiä, niin mulla aita olisi siellä miettiä, että tohon muuten kävisi. Hauska juttu. Tosiaan, mä pidän tosi tässä, tauon, niin siinä tulee koominen. Niin tavallaan niin tämä on ehkä sellainen, että mä en missään nimessä halua tappaa sitä puolta, vaan sehän on niin kuin rikkaus. Kyllä. Niin kuin, mutta sitten, että, niin kuin, että näkisi tätä vähän puhtaampana, tätä draaman puolen niin kuin lukutaitoa ja sisäluku niin kuin ymmärrystä. Sille pitää antaa vaan mahdollisuus. Että niin. Jos nyt kuulette kaikki roolittajat, niin Mikko Tökä Töyssy johonkin draamasarjaan kautta elokuvalliseen rooliin. Ja hän lupaa olla tekemättä komediallisia rytmisiä päätöksiä päässään. Tämä oli Köpi sanoi tästä viimeinen. No, mutta esimerkiksi Koskinen TV-sarja, mikä sun rooli oli siinä? Siinä oli, kävin irittämässä itseni siinä. Mitäs hauskaa siinä kohtaa? Miksi sä vielä kaikki mun elämän duunit? Miksi sä vielä kaikki mun roolit? Niin kuin, että sun Rise of Köpi, se ei ole minkä ollut takia loppumassa, vaikka mä tähän väliin isken. Jumalauta, siis luonnon rooli olisi ollut itselle. Mäkin olisin voinut käydä irittämässä itteni Koskisessa. Mitä helvettiä nyt? Mä olin ajoissa liikaa. Mä näin tilaisuuden. Mä olin silloin, kun oli kurssit rahaa. Se on sille karua showbisnestä on silti oikeasti se, että joku katsoo silleen, että meillä on nämä kaksi äijää tässä, mutta kyllä mä sanoin, että niinku toi Tökä näyttää siltä, että se hirttää sitten paremmin. Otetaan se. Se oli vielä samana päivänä, jos ihan väärin, mutta samana päivänä, niin mä vaan sain vielä siinä turpaa siinä ohjelmassa. No niin, okay. Sekin vielä. No niin. Mahtavaa. Kaikki. Mutta sitten Spede-leffassa mukana Simo Salmista. Esitit, minkälainen kokemus tämä on kuitenkin kyseessä? Legenda Suomi TV:stä. Oli hieno kokemus. Mä muistelen enemmänkin sitä oli ensimmäinen tämmöinen kuvaus, missä lähdettiin ulkomaille. Okei. Kuvaaja. No, missä toi tuossa Latviassa? Se oli Jomsin kumsi. Latvia Liettua. Siinä Viro alapuolella ei, jossain kuitenkin. Mitä näitä nyt on? Latvia Liettua. Ja lukihäiriöisenä, niin sitä joo. Ei ihan muista aina kumpi on kampia. Joo, kyllä. Ja pyöreällä reisiluun päällä, pyöreällä reisiluun päällä, jumalauta, sillähän en muista mitään. Se on vaikea siinä, ei saa nauhoja kiinni, vaikka olisit Latviassa tai Liettua. Näin on. Mutta mikä siellä oli hienoa siis? Että se, että kävitte ja pääsi ulkomaille kuvaamaan. Siinä on kyllä niinku, no mutta se on Valkeakoskelainen. Niin, tässä pitää selittää muuta. Valkeakoskelainen äijä nimenomaan. Ei, mä tiedä, pääsi ulkomaille. Reissu. Ja mahtavaa. Joku olisi tässä kohtaa käynyt, joo, se oli kyllä hienoa. Kuitenkin suomalaisen viidetaiteilijan isompia historiaelokuvia. Jotenkin siisti olla mukana siellä. Niin, ja pääsi vielä tämmöistä. En mä tiedä, että no, Tampereelta tai Valkeakoskelainen on paljon vähän reissua. Ei siellä montaa kertaa ei lähetä elämän aikana. No hei, Latviattua. Joo, Latvia. Sekin vielä.
Sekin vielä kaiken lisäksi. No niin, all jokes aside. Eli tota, joo, siis se oli kokemuksena tietenkin hieno lähteä. Ylipäätänsä nähdä, että me oltiin 2,5 viikkoa ulkomailla. Tavallaan miten se koneisto pyörii siellä ja otetaan ulkomaalaiset tota, tuotantotiimiä niin kuin käyttöön heillekin. Tämä menee vaan. Tämä vaikka tosissaan yrittää. Tulee mieleen. Niin. Oli hieno opettaa heille, heille pieniä ulkomaalaisille tuota, tuotantoa, että ei, ei meillä ole niin justiinsa, että tuota, me saadaan kaikki, kun tulee se ruokailuaika, niin, niin tuota, me saadaan, ei teidän tarvitse odottaa, että näyttelijät niin kuin menee. Syö eka. Että sinne vaan jonoja. Ja, tuota, ja sen takia onkin tärkeää, että kun sä tiedät, että on se viimeinen kohtaus, kuvataan ennen ruokailua, niin pikkuhiljaa hivuttaudut. Lähemmäs ja lähemmästä catering pöytä. Kun se tulee se kutsu, niin saat heti jonottaa. Saman tien siinä ei tarvitse venäillä. Mutta tää on niinku hyvä tarina, koska siis Mikko Töyssö on ehdottomasti, mä väitän, että ehkä siis sun paperimies tausta niin kuin näkyy tässä, sä oot mullekin sanonut, että on sellaista hiljaista tietoa, jota pitää kuitenkin jossain vaiheessa pystyä siirtämään. Ja se on ollut hienoa tota, että niinku esimerkiksi Putouksen kautta, niin mun niin kuin isoin bondi sunkaan oli se, että kun kaikki me tiedetään tässä nyt se, että millainen ihminen mä oon niin kuin verrattuna vaikka suhun ja Mikko, että te olette selkeästi vähän rentoranteisimpia. Mä oon sellainen yliajattelija ja analyyttinen ihminen, niin se oli ihanaa niin kuin tehdä esimerkiksi Mikon kanssa duunia, koska Tökä aina rauhoitti aina silloin, kun tarvii ja myös niin kuin aina sanoi siihen, kaikki, niin kuin, järjestyy ja suttaantuu. Mutta sitten sieltä tuli myös niin kuin sellaisia oikeasti tosi tärkeää, mitä mä en niin kuin ajatellut, mutta nyt huomaan toisella kaudella, että se pitää paikkansa, niin kaikki, että istu aina kun voit. Esimerkiksi se on semmoinen, ja mä istun nykyään aina, koska mä tajusin heti tosi nopeasti, että okei, tää tulee tosi paljon odottelua, tulee tosi paljon seisomista ja sellaista, niin kuin, että jotain asioita otetaan uudestaan, ja ei, tää kamera ei ollut hyvä, mennään vielä kerran, niin aina, kun katot silleen, että okei, kuinka pitkä sketsi, mulla on aika mun treppula, eli mun pitää olla aika kauan tässä, niin sit pikkuhiljaa hakee sieltä jonkun tuolin, siihen viereen. Ja aina heti kun tulee ohjaalta, että ei poikki, oita uudestaan, niin aina istut siihen tuoliin. Ja aina 5 minuuttia kerrallaan, niin saa vähän jalkoja siinä tota, hölskytellä. Ja se on niinku hienoa, koska nyt mä oon sitten tehnyt sen, että esimerkiksi kun Putouksessa on tämä klassinen peräreikä, mistä tullaan sieltä aina sitten siihen ohjelman alussa. Me tullaan aina sieltä lavasteena niinku vasemmalta ja oikealta puolelta. Ja mä oon ollut viime kaudella ja tälläkin kaudella on siellä oikealla puolella ollut ja siellä me oltiin Tökän kanssa viime kaudellakin, niin Tökän ensimmäisenä, kun mä tulin sinne ekaan liveen, mä olin ihan jännittyneenä sinne omalle paikalle näin, niin sitten Tökän sanoi heti, että tänne muuten sitten köpi tuoli. Ja nyt arvakkaa ensimmäinen asia heti ekan lähetyspäivänä, niin mä hain tuolin sinne ja tota, Niklas Pohjola katsoi tota, nöyränä vieressä, katsoi jopa vähän ihailee. Että, oliko sä silleen, että Niklas ensimmäisenä tänne tuoli. Joo, ja siinä kävi vielä niin, että mua pyydettiin käymään nopeasti settaamassa joku kuva siinä lavan puolella. Sitten mä kävin siellä. Sillä aikaa Nikki oli istunut siihen mun tuoliin. Ja sitten mä tulin takas sieltä, niin mun ei tarvinnut sanoa edes mitään. Niin Nikki nousi ylös siitä tuolista ja mä et aivan, että tää on. No mutta tätä asiaa Köpi plastas esimerkiksi tuolla meidän matkailuohjelman kakkoskauden kuvauksia. Että aina kun oltiin lentokentällä menossa seuraavaan kohteeseen tai venattiin jotain hetkeä, että päästään aloittamaan kuvaukset, niin aina jossain puistossa niin... Mihin Köpi meni? Se on tuolla puiston penkillä istumassa. Kyllä. Näitä pieniä. Näitä on lisää. Mä oon tässä julkisesti kertoa. Joo, kerro. Ne on hyviä. Esimerkiksi, no, jos tähän Putousohjelmaan niin liittää, niin tota, meillä oli yhdellä kaudella siellä studioilla, niin oli myöskin patja. Oli semmoinen 30-senttinen patja ja tota, tärkeä. Joo, tärkeä reve, että 30 senttiä. Joka tapauksessa, niin tota, esimerkiksi se lauantai on pitkä päivä, kun se alkaa aamu 10 tai 9 ja tota, kestää ilta 10 ja näin, niin tota, kun siellä on niitä taukoja tulee, niin aina kun mahdollista, niin sinne vaan ihan vaan makaa, ei sun tarvitse nukkua, vaan sä vaan lepäät siellä. Siellä tota noin, keho lepää. Keho lepää. Sä oot pois sitä metelistä, mikä on lämpiössä, vaikka siinäkin on sohvia, voisit maata, ja sä pääset rauhoittamaan sun mieltä ja kaikki. Tavallaan niin kuin sä nollaat vähän tilan, sä lataat akkuja siinä. Ja siinä ei oikeastaan mitään sen kummempaa. Vähän tuotannolle kritiikkiä, ei ole näkynyt viime kausina patjaa ei enää. Ei ole muuten näkynyt patjaa nytkään. Että mutta toin, viime vai toisessa kaudella toin oman. Kyllä. Semmoinen,
kokoon taitettava. Juppapatja. Viime kaudella, joo. Okay. Viime kaudella. Siinä kävi vähän niin, siinä mulla loppui loppu auktoriteetti, että mä tulin lauantaina ja katsoin, nyt mä menen tonne todennäköisesti vähän, niin eikö siellä joku vedä sikeitä, niin ei kestänyt luonto alkaa potkia takaraavoa, että pannut vittuun sitä. Vaikka olisi voinut, koska nimenomaan niin kannattaa tälle hierarkia ja nimenomaan hiljainen tieto, siitä tämä on mun tuoli, tämä on mun patti ja niinku, näinhän se nyt lopulta menee siellä. Mutta niinku paljon niinku tökältä tällaisia niinku oppineita. Mun mielestä se on ehkä sellainen, että noita ei oppi niinku teatterikorkeakoulussa. No ei varmasti. Noi oppii paperitehtaalla, niin, kyllä. Noi asiat. Se on kyllä. Vaan fakta. Kyllä mielenkiintoinen tavallaan, että kun siellä on se teatterikorkean 16 oppilasta, joka on niinku 8 kertaa käynyt sen pääsykokeen läpi ennen kuin pääsee sisään. Ja sitten siellä on yksi, joka, missä täällä voi istua? Ajatteko mä tuohon jakkaan, että meillä onkaan tää demoharjoitus? Mutta mieti, jos sun tulevaisuuden duuni olisi olla joku dosentti tai joku niinku opettaja teakissa, joka vetää yhtä kurssia niinku just tästä, niinku, miten säästelet itseäsi, niin sä olisit niinku tällaisen itsensä säästelyn niinku opettaja. Ja siellä olisi yksi kurssi, 3 opintopistettä, niin emeritus Mikko Tökä Töyssy näyttää siellä kaikkea, että miten tehdään näitä ja missä patja, miten, ja sitten rentoutatte itten ihan täysin näin. Ja se olisi ihan mahtavaa. Semmoinenhan pitäisi olla ehdottomasti. No ehdottomasti, koska kiireinen elämä nykyään ja maailma on muutenkin hektinen. Ja niin, ja siis maailmaan. Näyttelijän duunihan on ihan täyttä koiran duunia, siis siinä mielessä, että sit kun lähdetään tähän noihin, no tökännyt tietää, kun on tehnyt vaikka TV-sarjoja, sit kun niitä kuvataan jotenkin niinku yön ylittä ja yötä vasten ja yökuvauksia ja ynnä muita, niin sehän on ihan semmoista, että kun tavallaan tietyllä tavalla tehdään vähän urakkapalkalla ja jollain tuntien palkan sekoituksella, niin sehän on sitten just sitä, että kyllä olisi ihan hyvä tietää, että milloin mun kannattaa patjalle rötvättää tässä ja koska ei. Joo, ja Martti Suosalo on mun mielestä sanonut ihan haastattelussa, vai oliko jopa kirjassaan, että hän aina, kun käyttää sen pienenkin tauon hyväkseen kuvauksissa, niin painaa silmät kiinni tai lepuuttaen. Että en muista, oliko hänellä jopa ihan retkisänky mukana, mutta kyllä se järkevää on. Itsekin huomaa, että aika helposti sehän menee siihen, että sä jotain puhelinta läräät tai jotain muuta. Niin. Sekä ei ole kauhean hyvä juttu, koska sit sä vaan kuormitat itse sun aivoja koko ajan lisää ja sä yrität vaan polttaa sitä aikaa, kun me tässä nyt olemaan paikalla, niin odottaa. Totuus on se, että aina pitäisi vaan olla silleen niin kuin jotenkin laittaa vaikka joku vastamelun kuulokkeet päähän ja laittaa silmät kiinni 5 minuuttia, niin se olisi varmaan järkevämpi. No hieno mutta täydellisestä rentoutumisesta tulee mieleen. Olin mulla on siis uniapnea, eli on tää CPAP-laite, ja ennen kuin mulla se todettiin se että on uniapnea, niin mä olin Hämeenlän teatterissa silloin, ja meillä oli yhden näytelmän, joku ensimmäinen yleisö tai joku harjoitusyleisö. Siellä oli yleisö katsomassa, mutta ei ollut virallinen näytös vielä. Ensi ilta oli vasta tulossa siinä muutaman päivän päästä, ja me oltiin Leinon Matin kanssa, näyttelijäkollegani kanssa, niin siinä ekan puolen lopussa oltiin sellaisessa hahmossa, jotka niin kuin siinä näytelmässäkin muka leikkivät kuolevansa sinne. Että ne ei niin kuin kuollut edes näytelmässä. Sinne niin kuin tavallaan niin kuin ruumiina kellahti tällä, ja sitten muistan, että tästä on se 5 minuuttia siihen väliaikaan, että kun joo, no nyt vaan tarkkana, ettei tässä tule liian hyvä olo ja tämmöisiä ajatuksia. Ja sitten lähdettiin sitten verho kiinni ja lähdettiin menee ja väliajalla, niin Matti kysyi siinä käytävällä, että nukuiko sä? Sitten ei mä mitään nukkunut. Se oli hyvä olla siinä, että piti olla tarkkana, ettei nukahda. Ja sitten Matti sanoi, joo, hän kuunteli vaan, meni minuutti, niin. Hätsys En mä nukkunut, miten niin? En mä mitään nukkunut. Tulee joku ihminen mieleen jossain tosi pitkässä radiolähetyksessä, no joka oli tatuointipöydällä, mistä mä varmistin. Pidin vaan silmiä kiinni. 7 kertaa kysyin, että nukut sä? En varmasti. Ja sieltä kuuluu vaan aina. Ei mitään, koska sä nukuit siellä. Tuoreempana juttuna sä oot siis mukana Modernit miehet-sarjan tuoreemmalla kaudella, ja siellä teet hienon roolin. Tietysti varmaan se kuuma peruna, mikä tässä nyt pitää tietysti nostaa pöydälle, on se, että paikkaa tässä myöskin Eero Milonoffin erittäin suosittua ja tykättyä hahmoa. Niin jännittikö yhtään lähteä vähän niin kuin siihen? Ei nyt tarvi sanoa, että samoihin saappaisiin, mutta tietysti. Mutta omalla uudella hahmolla. Niin, omalla uudella hahmolla. Miehellä. Niin. No ehkä tästä kulmasta ei jännittänyt.
että jännitys oli enemmän semmoista uuden työyhteisön pariin hyppäämistä, ja joka on jo tehnyt monta vuotta niin tätä, yhdessä. Niin sitten on tullut yhtenä uutena sinne, tai sellainen ajatus mulla siinä oli, niin se oli semmoista hyvää jännittämistä, mutta mä pääsin aika nopeasti siihen ajatukseen kiinni tämän Milonoffin hahmon poistumisen myötä, että kyllähän sitä niin kuin lätkäseuroissakin pelaajat lähtee ja tulee. Niin. Ja että se ei oikeasti ollut, vaikka hirveän moni niinku tuli sanoa tuttukin, että vitsi, suosikkihamo lähtee ja näin päin pois, että toivottavasti. Niin, mutta et sä voi siihen vaikuttaa oikein niin, millään tavalla. Tämähän on järki ja tunteet asiat. Niin, että järjen tasollahan kaikki ymmärtää sen, mutta se, että miten ihminen kokee sitten täällä, niin onnekseni koin sitten, että no ei tää nyt pullet, jos joku ei tykkää, niin ihan sama se on missä muussa televisiossa, että niin. Niin sitten vaihtoehtoa. Kyllä, päälle. Juuri näin. Että se oli onnia ja siunaus, että sain kokea sen niin, eikä niin, että niin, mä olisin sitten syönyt kynsiäni yötä vasten. Niin, ja siis täytyy nyt aina muistaa. Mä moikkasin tonne sun selän taakse. Täytyy aina näin. Mä moikkasin tonne selän taakse, niin tökää moikkas. Näkee. Yksi morjestaa, niin kaikki morjestaa. Näkee, että on 250 vuotta elämää elänyttä ihmistä tässä studiossa. Pari 50 faijaa moikkailee toisilleen tuossa noin. Toinen tonne, tuolla menee jotain Yle Urheilun tyyppejä, niin Ville ensinnäkin ei keskity haastatteluun, vaan moikkailee tonne. Ja samaan aikaan meidän vieras, niin ei keskity myöskään, vaan moikkaa Villelle takaisin. Ai että. Te olette siinä kuitenkin metrin päässä toista. Joo, totta. Mutta piti sanoa siis sitä, että myöskin asia, mikä mun mielestä ehkä ihmisten pitäisi aina eritellä, mutta ei semmoista voi vaatia tavan katsojalta, kun eivät he mieti asioita niin syvällisesti, niin pointtihan on se, että vaikka se sitten kulminoituu niin, että tässä nyt vertaillaan kahta hahmoa jotenkin heti keskenään, että oliko se parempi vai ei, niin totuus on se, että ensinnäkään sähän et yritä tehdä uutta Jarkko-hahmoa, vaan sä teet sen niin omasi, ja sitten myös tämä, että pitää muistaa, että Tökä on juuri, sinä käsikirjoitus on tietysti varmaan niin kuin mikä merkkaa jonkun verran. Ja sitten se, että sut on siihen ylipäätään kästetty. Että se niin kuin, mä aina sitä näissä ihan muissakin sarjoissa, missä on ollut vastaavia tilanteita, että joku suosikki poistuu ja tilalle tulee jotain muuta, niin sitä aina mietin sitä, että eihän se tämä näyttelijä lopulta kulminoidu, vaan siihen työryhmään, siihen, joka sen kaiken niin kuin lopulta kantaa siinä, että ja sarja on just sellainen kuin mitä he siitä tekee. Ja ihmiset, sehän on heille oikeus ja olla sitä mieltä, reagoida siihen. Että niin ja muutos on aina jää nimenomaan jotenkin pelottavaa. Se ehkä niin kuin tänä päivänä, en ole tätä hirveästi saanut kokea, mutta tänä päivänä niin kuin miten toivoisi tämä Ricky Gervaisin läppä, että ihmiset niin kuin unohtaa sen internetissä, että jos tavallinen kadun tallaa ja kävelee ja näkee sen ilmoituksen siellä S-Marketin ilmoitustaululla, että kitaratunteja. Niin ja sitten ottaa se, että mä en tykkää kitaratunteja. Mä en halua sulta kitaratunteja. Niin tavallaan tässäkin, että jos sä et tykkää jostain, niin ei sun tarvi sille suoraan sille kontaktiin, hei, sä olit muuten aivan paska siinä. Niin. Tämä on tavallaan niin kuin siinä niin kuin ehkä se menee se tavallaan katsojan se niin kuin ymmärrys siitä, että hän on myös ihminen siellä toisella puolella, että sä voit äänestää sillä, että sä saat katsoa. Niin, se on kyllä sellainen, ollaan mekin siitä puhuttu paljon Viki kanssa ylipäätään siitä, että toivoisimme tällaista erilaista mediakäyttäytymistä niin kuin ihmisille, koska just tästä syystä, että se ei tavallaan tuo kellekään mitään lisää muuta kuin sille viestin kirjoittajalle, että se on niinku tavallaan niin, että se on niinku ainoa mahdollinen paikka, mistä voi tuntea mielihyvää, on se, joka sen sanoo sen asian, että ja se tavallaan niinku tekee siitä tilanteesta sen, että sä oot aika douchebag, että minkä ihmeen takia, jos et sä tykkää vaikka Ville Eerikkilästä, niin miksi et sä vaan oo sitten niinku tykkäämättä, miksi sä vielä koet, että mun pitää niinku kertoa tää asia hänelle. Koska ja sitten se tulee yleensä vielä sitä kautta, että tullaan sinne niinku omaan profiiliin ja sinne se kerrotaan ja on silleen, että sä näet kaiken tämän vaivan tullaksesi kertomaan sen, mitä mä en tykkää. Halunnut tietää ja toisaalta, että sä ei niinku paranna sunkaan elämää varsinaisesti, mutta kun pakosti sillä tavalla, että sulla oli joku kiima saada kertoa tämä asia. Mutta se ei välttämättä tule koskaan muuttumaan, että se on vaan niin, että ihmiset on ihmisiä ja nimenomaan. Eläimet on eläimiä toisilleen. Me voimme keskittyä omaan
käyttäytymiseen ja että samalla lailla itsekin, että voi niinku miettiä, että jos niitä tulee vastaan, niin että mihin, mitä niitä kohtaa. Joo, ja tämä menee siis ihan, niinku ihan positiivissakin mielessä. Me ollaan siitäkin sanottu Vikin kanssa, että joskus tulee sellaistakin, että joku sanoo, että hei, mä tykkään teistähän sikana, että toi asia X puolestaan on ihan kakkaa, että joku vaikka toinen ohjelma. Mutta kyllä mä niissäkin aina sanoin silleen, että sä voit vaan sanoa, että sä tykkäät meistä, sun ei tarvitse dumata meille jotain toista ohjelmaa. Että sekin on sellaista pientä hienosäätöä, mutta niin kuin sanottua, niin ihmiset on ihmisiä ja tuskinpa se nyt siitä hirveästi mihinkään muuttuu. Mutta hyvä, että sinulla on tällainen asenne, niin ei sit jää kaivelemaan ehkä niin kuin liikaa. Mulle tuli ihan hirveä blackout. Mikä se sun hahmon nimi oli? Muistaaks sä? Kevin meni vanhaa. 50-vuotiaat vei vähän tässä. Olen porilaista. Mika Lätti Mäkinen. Juuri näin. Mika Lätti Mäkinen, entinen. Muistit ihan just. Mä oon nähnyt. Vähän piti kaivella. Tuossa on mies, joka löytää viime sekunnilla prompterin. Ja siis semmoisia tilanteita on nähnyt niin monta kertaa Mikko töissä, että kun huomaa, että nyt tiskee tyhjää, ei muista vuorosanaa, mutta jumalautsi, jollain kierrolla silmällä se katsoo aina just sen verran vasemmalla, näkee prompusta avainsanan. Miksi mä oon täällä näistä? Siitä lähtee oikeanlainen liikkeelle. Mutta joo, kyseessä on siis tämmöinen entinen jääkiekkoilija ja näin, niin saiko sä tuo siihen jotain omaa ittees? No, sä oot sporttimiehen kuitenkin. Miten se joo, tavallaan se hahmo rakentui? Siinä oli auditioniin aikanaan soitettiin ja kysyttiin, että tutko ja annettiin käsikirjoitus, jossa oli määritelty, että entinen lätkän pelaaja. Joo. Ja sitten oli tekstiä, jossa se kertoo NR jostain kokemuksista ja näin. Sitten mä niinku päässäni mietin, että tämä nyt kannattaa meikäläinen kääntää tämä Tampereeksi ihan täysin. Ja, joo. Että nyt tulee vanha Tampereen jyrä täältä. Ja, ja sitten sain niinku siihen semmoisen latauksen, että okei, tähän suuntaan. Ja sitten siellä vähän improttiin tekstin lisäksi ja mä en enää kirveelläkään muista, että jäikö sieltä jotain tavallaan, mitä tähän käytettiin sitten. Mutta tavallaan ehkä se semmoinen tietynlainen Pirkanmaan seudun R. Joo. Ja vaikka sitä ei ikinä ääneen sanottu, että mistä se on, mutta niin kuin se annettiin niin kuin siihen. Niin, se ymmärtää ihmiset. Niin, että sitä viedään niin kuin siihen suuntaan enemmän kuin sitten se on Stanislangia. Joo. Kyllä siellä niitä hetkiä on missä itsekin huomaa, että tähän sitten tamperelaisia niin kuin vastauksia. Esimerkiksi tämä yksi kohta, missä haamasi toka se, että kaksi näistä on helppo toteuttaa, joka siis kuulostaa suomeksi sanottuna täältä, mutta sitten Tampereeksi kuulostaa, että kaksi näistä on helppo toteuttaa. Siinä on heti se niin kuin nuotti, ja se, että vaikka siinä olisi yhtäkään R-kirjainta, siellä niin kuin, kaksi näistä on helppo toteuttaa, hienoa sokeria, ja näin poispäin. Niin, mutta sehän on vaan hyvä, koska kyllä murteet yleensä tuo ainakin, varsinkin niin kuin komedialliseen kirjoitukseen aina vähän jotain lisää. Itsehän niin kuin on aina se, että jos Robin Williamsilla oli tämä klassinen, että jos et tiedä mitä teet lavalla, niin always go to the dick joke, että niin kuin aina kikkelijut sulla ulos. Niin itsellä aina se, että jos menee paniikkiin, eikä oikein tiedä, niin pori murre käyttää. Se on aina se, millä mä niin kuin seivaan, että heti kun menee vaikeaksi, niin tuo noin, tiedä kai tuo, pehme. Ja sit kaikki, joo, toi on kyllä hyvä, toi on hauska. Yllättävän pitkälle se hahmo viime vuonna kuitenkin pötkivä. Paniikki oli ekassa jaksossa. Paniikki oli muuten ekassa jaksossa. Niin, kyllä. Senhän piti puhua ihan vaan normaa. Niin, piti normaalisti puhua. Normaalisti. Siinä se taittui. Kirjakieltä. Oro, niin. Tuli Tampereella sisään, jatko poriksi siitä. Aivan järkyttävää paljon. Tällä niitä hahmoja. Oi, saakeli. Syntyy. Mikko Tökätöyssä, suosikki urheilulaji. Mitä harrastan? Älä sano sitä. No se on yksi suosikeista, mutta mä kävin pelaamaan sun kanssa tennistä. Sä olit hyvä tenniksi. Sulla oli mielenkiintoisia ovelia lyöntejä. No kato. Kato miehestä. Voiko tuolta tulla mitään muuta kuin ovelia lyöntejä? Näyttääkö siltä, että on niinku tyylipuhtaita ja taktisia? No siis kyllä siellä huomasi kyllä myös, että pelattu on. Ja eikö sä käynyt ihan aktiivisesti tennistäkin pelaa? Aiemmin olen käynyt aktiivisesti tennistä pelaa tai tennistunnella ja meillä on hyvä tennisryhmä. Eilen olin pitkästä aikaa siinä ryhmässä tuuraamassa. Tennis on yksi suosikeista. Joo. Ja frisbee golf ja sitten... Teräsiästas.
Mä ajattelin, eikö mä ollut se, kenen piti pokalla pystyä sanottaa? Joku sisältövaroitus aina tällä hetkellä. SV, huonot harrastukset ja pieni varoitus. Mutta joo, siis frisbee, golf kyllä. Tennis. Käyt sä padelia pelaamassa? No padeli on joo, mutta nyt lonkat nykyään alkaa huutelemaan vähän, että tulee SV sieltä pikkuhiljaa, joo, kun alkaa padelhalli lähenee. Että se, ei sinne suuntaan. Se on vähän semmoinen. Käyn sitä kyllä joo, mutta... Lätkähän oikeasti on lopulta hyvä, koska siinä on pitkä liuku, sillä pääsee pitkälle. Joo, se on ollut taulo. Vaikea, kun mä sanon frisbeegolf, se on ollut nyt tässä. Ei jumalauta. Me oltiin niin lähellä jotenkin silleen, että meistä toistuu niinku tosi hyvät ystävät. Ja me ollaan jo tosi hyviä ystäviä. Me jopa soitellaan ihan puheluita toisillemme ja kaikkea muuta. Mut kyllä eri mä sanon, nyt se kyllä loppuu. Siis sekin. Sekin. Kaikki hyvä loppu. Hei, otetaan vielä tässä ennen kuin meillä on ollut niin lystikästä tässä nyt tunnin. Mä tuossa katsoin, että äijällä on... No melkein ollaan. Mä katsoin, että äijällä on tyylikkäät nettisivutkin. Onko? Ei jumalakaan. Ei, mutta siis mä huomasin täältä, että... vanhat ihmiset oikeesti. Arto Nyybergenhän. Mä huomasin, että sulla on aika tyylikkäät nettisivut. Mutta täällä sun nettisivulla esimerkiksi myös kerrotaan, että teet musiikkia myös ja esiinnyt kitaran kanssa. Tervaniemi, Töyssyä Tervaniemi esiintymään mökille, rannalle, terassille, kaikille yhtä aikaa ja erikseen. Oi, onne sana seppoja. Niin, Tervaniemen mainitsit myös aiemmin, niin onko kyseessä sama Tervaniemi? Kyllä, hän on Jussi Tervaniemi, joka yksi tuota henkilö, josta voin suuresti syyttää häntä, että on tässä, niin kuin, tässä tälläkin hetkellä istun teidän kanssa. Hän armeijassa tutustui 2000 hän oli kova kitaramies. Mä en ihan hirveästi silloin esiintymiseen niin kuin haaveillut, mitenkä vähän jännitti. Niin sitten se vuoden aikana, kun oltiin samassa tuvassa, niin se aina lähdet bändikämpälle, armeijan bändikämpälle. Mä vähän soittelee ja lähdet seuraksi. Meillä pondas sitten niin kuin kemiat ja näin, niin mä lähdin seuraksi. Sitten se aina välillä laittoi mikin siihen pystyyn, että laula nyt jotain, että kun mä vedän. Onko sä aina osannut laulaa? No joo, vissiin joo. Mutta koska sä tajusit, että sä osaat laulaa? Tämä on aina hyvä kysymys, koska ihmiset tajutaan aina eri vaiheessa. No, 2021. Kuinka vanha sä olet? Ala-asteella huomasin, kun mua aina tönittiin sinne, kun oli joulujuhlat. Että mehän esiintyy niin. Ja laulaa. Sitten kolmalla luokalla joku naapuriluokan luokanopettaja, joka oli musiikinopettaja sitten virallisesti siinä, niin se aina kateellisesti, että kun tuolla naapuriluokalla on se italialainen tenorioppilas. Se ei ihan niin hyvältä kuulostanut silloin, mutta jälkeenpäin, että oho, on siellä ollut ehkä jotain. Sullahan on ollut noin tumma ääni jo silloin ala-asteella. Ja mä olin näin pitkä jo. Kaksi asiaa, mitkä ei ole muuttunut kaasti. Mutta joo, taas mentiin nyt jonnekin. Onko musiikki ollut sitten niin ihan sieltä asti niin, jotenkin elämässä mukana? Joo, Jussi katsoi sen koulimusta sitten sen pienen jännittämisen, että pyysi aina ja sitten siitä lähdettiin. Jatkettiin yhteiselämään sitten tavalla tai toisella, niin kuin siitä pelattiin samassa joukossa futista ja tämmöistä, niin saunailtoihin Jussi otti kitara ja mä sain vähän meno. Saunailtoihin? Ei saakeli. Ei, mutta se on silloin, kun oltiin katsottu on ikäisiä. Niin, mutta jos joku meidän saunailtassa löysi kitara esinne, niin mut mieti, mä veikkaan, että se lyötäisi rikki. Niin, mutta hän on ollut saunailloissa nuorena, niin siis ei ole värejä telkkarissa ollut. No se on jo totta. Aivan, joo. Ihan totta, ja mä olen hämmentynyt, että tässä unohdin. On näin, tässä on niin kuin näin, näin ja näin. Joo, mutta siis... No mutta siellä esiinnytte sitten. Niin, ja sitten pikkuhiljaa Jussi 4-5 vuoden hoilaamisen, epäsäännöllisen hoilaamisen jälkeen hän sanoi, että pitäisiköhän meidän mennä ihan oikeasti keikalle jonne. Siitä sitten lähti 2004-2005, niin oltiin. Tätä aika pitkään veivannut yhdessä. On kohta 20 vuotta tulee. Joo, on kyllä kaikista järkevin ja tehokkaan niin kuin tällainen firmakeikka ja yksityiskeikka muoto omasta mielestäni, koska helppo liikutella, kahdestaan kivempi olla reissussa kuin yksinään ja sitten myöskin kun ei ole montaa soitinta ja tuhatta miestä ja naista, niin sitten on niin just helppo liikkua ja sitten menee rahat pökki. Se on suoraan helppo homma. Ja Jussilla ei kuin 3 lasta, niin on aina helppo liikutella. Samalla autolla aina. Takapenkillä. Joo, Ford Galaxylla. Ajalla vähän keikalle. Joo. Keikalle, mutta onko se edelleen se toi musahomma sellainen, että sitä et ole hylkäämässä? Ei missään nimessä, että se on yksi tällainen, mitä mä oon huomannut yhden vahvuuksista, niin ehkä on se yleisön kanssa niin kuin pelaaminen, vuorovaikuttaminen ja tavallaan kun tulee se elävä yleisö, niin sit mä niin kuin, musta tuntuu, että mun on paljon helpompi syttyä niin kuin jotenkin
tuleen siinä. Mm. Siinä tota no, sit kun ei ole tota yleisöä paikalla, niin tota, sit se on aina vähän enemmän tota, pitää hakea, että mites tää okay. Mites kulmasta. Sä jaksat, myös käydä hahmokeikkoja tekemässä edelleen. Urmas Viilunki ja... Urmas käy ja Kaisla on 2 vuotta yritetty saada Kaisla Sosetta tonne eläkkeelle, mutta aina se jostain pompsahtaa. Aina vielä joku soittaa Kaislan puhelimeen. Vaan blupsahtaa sieltä jostain nurkan takaa esiin. Niin. Mutta tota, joo, mä tykkään, ja tässä on se sama. Yleisön kanssa pelaaminen. Sitten mä tykkään myös tutustua uusiin ihmisiin. Mä tykkään, että kun lähtee jonnekin tuonne Sotkamoon, Kajaaniin, Kokkolaan, niin tota, siellä on aina uusia ihmisiä, jotka ei ihan niin usein välttämättä niin kuin Helsingin päästä sinne tuu matkustettua, niin tota, sitten pääsee ihan eri tota, keskustelupiireihin mukaan ja tutustua. Et mä tykkään vähän jalkautua. Se on myös ehkä vahvuus. Äijä painaa laajalla skaalalla kyllä. Multitalentti, niin kuin me puhuttiinkin alkulähetyksestä. Eikä mikään kauhean huono äijä niin kuin muuten. Ei. Ilves ja ihan ok. Tästä vielä murenee. Joo, meillä kaikilla kyllä. Tämä on aina ihan yhden tyhmän kommentin päässä siitä, että tämä kaikki romahtaa tästä. Pakko sanoa hei Vikille. Siis mähän tajusin tässä yksi päivä, että siskollani on semmoinen tämän kokoinen joku koira, joka nimi on siis Viki. Ai jaa, okei. Okay. Ja tota noin sitten se... Terkkuja siskos koiralle ja siskolle. Terkkuja siskolle ja koiralle ja tota... Jossain vaiheessa siis tajusin, että siis se tuli nimenomaan... Mä sulle puhuin tätä joskus. Joo, kyllä. Että niin kuin, että on seuraava koira on sitten... Köpi. Niin köpi se oli. Kauhean, että pääsee vetämään yhden pitkin. Joo, se kyllä. On se ihan asettelee. Mutta katsotaan nyt, siellä on tota esikoinen syntynyt heidän perheeseen ja lapsi, joka kulki työnimellä Sportti Martti. Ja nyt vähän jännittää, tuleeko hänestä köpi. Se olisikin kyllä. Niin, että jos ei toista koiraa tuu. Se on kyllä. Mun mielestä ehdottomasti siis tota, köpistä virallinen etunimi lapsille tulevaisuudessa. Menisi varmasti nimilautakunnista läpi se ihan saletti. Se olisi ihan mahtavaa. Lautakunta hommia. Meillä alkaa tässä niin sanotusti lähetysaika vetelemään viimeisiä, joten potkimme tökäänkin tästä studiosta huis helvettiin. Missä mutta... sut voi nähdä se jokin kerralla? Livenä tai kuvassa? Ei sulla ikinä mitään sellaista, että jos sä et jossakin sarjassa tai muussa, niin sä et voi ikinä kertoa sitä, kun sitä ei ole vielä julkistettu. Ei ole varmaan mitään julkista hommaa, niin oikein miettii. Niin tota, ei pahoittelut, jos sä nyt muista jollekin järjestellä. Tuu heittää tikkaa joku päivä. Joo. Se olisi kova. Sulla ei kyllä palaakaan enää. Vielä viime kaudella sulla oli ehkä vielä jotain haastattavaa. Darsissa. Ehkä 1/4 voittanut niin. Silloin viime kaudella. No sekin on. Mutta nyt mä voin sanoa, että se on 4 munaa eikä niin kuin, ei palaakaan. Se, hei, seura. Se juuri näin. Mä heitän 4 tikalla. Mutta ei ole mitään voisi tässä nyt sitten. En ole ikään miettinyt, että se olisi muuten helpottava jossain tekijä. Oi vitsi, olisipa ollut hyvä paikka promota. Tää olisi ollut ihan... Influenceri hoitaa. On se kyllä. Tulee ihan vaan henkselit heiluu ja takki ja rotsi auki tähän näin. No niin, heikö entäs mitään? Joo, yleensä ihmisillä on aina tässä kohtaa joku sellainen, niin, mitä haluaisi. Niin, että vielä muuten hei sellainen ja ei tällainen. Mulla mitään ole, että... Morjestelkaa, jos kaupungille tulee vastaan ja Tampereen yössä, niin pidetään lippu korkealla. Ja... Ei se ole hei niin justiinsa, mutta on se, no, sillain sanon, tää on niinku ei julkista tietoa vielä, mutta nyt... Kohta on. Kohta on julkista, siis että aina kun se putous tosiaan tässä vaiheessa, niin yleensä sen kauden aikana, putouskauden aikana, niin on tullut ehkä 1, 2, 3 keikkapyyntöä. Mm. Ja mikä on hyvä, koska ei olisi kerran tekee. No nyt kun sitä putousta ei ole... Ja on tullut se 1, 2, 3 keikkapyyntö. Yhtäkkiä tajuat, mitäs mä muuten tänä vuonna teen? että tajuat, okei, mä oon lomalla. Tämähän on jo kiva olla lomalla. Mm. Ja sitten tulee aina keikka sieltä toinen täältä. Ja sitten niinku tajuaa, että nyt kun on naama tuolla eetterissä, niin nyt on, tää on se klassinen tilanne. Ihmiset luulee, että sä oot ihan helkkaristi nyt töissä. Ja niin, joka paikassa. Joo, mutta ei se ole missään. Sä painelet niinku tässä kalenteri tyhjänä. Joo, kai mä voin tulla. Onko huomenna taas täällä? Että? No ei, te siis vähän teidän juttujen perusteella, niin ei ihan hirveästi eroa, vaikka siitä siirrettäisikin johonkin. Mutta tota, totuus on se, että noinhan se menee, että sarjat on kuvattu jo aikoja sitten ja nyt ne vasta tulee pihalle, niin sittenhän on aina sillä, että nyt sä oot joka paikassa. Et varmaan on hirveä kiire, vaikka eihän tietysti nyt on mitään hätää. Joo. Mutta muista nauttia. Aina saa kysyä heijaa. Ja ei ole niin pientä keikkaa, mille voisi sanoa. Viki ja Köpis on casting-palvelu. Kyllä, tässäkin tapauksessa suosittelee. Tämänkin lähetyksen jälkeen. Kyllä, niin... suosittelee Mikko Töyssön palkkaamista mihin tahansa produktioon. Juuri näin. Kaikki hei, hyvä. Käy.
hyvä pitsaus. Oli. Haluatko lähettää terveisiä? Saat vielä kerkeet vielä. Siskolle ei lähettää terveisiä, mutta koti on kanssa. Hiihtohuoltaja on tulossa täältä ja huomenna viimeistään on sukset jiirissä. Toisaalta on täyttä salakieltä, tai sitten se liittyy oikeasti hiihtämiseen. Mietin, jos Mikko Töyssy esimerkiksi niin liikautti just äsken vaikka kilo heroiinia. Kyllä, eteenpäin. Valkeakoskelta Tampereelle. Hiihtohuolta ja huomenna kyllä. Sukset jiirissä. Lumi on valkoista huomenna. Joo. Let's go. Sitten me ollaan vuoden päästä se poliisikuulusteluissa, että ei me ymmärretty mitään. Joo, tää on ihan normaalia torverkokieltä. Kyllä, ennen ollaan käytetty tekstitv-sivuilla 600 jotain nämä viestit, mutta nykyään. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.